Hei ja ihanaa messuperjantain alkua aika lailla. Tervetuloa tähän kulttilavalle. Tässä mulla on haastateltavana ihana Inga Magga, uutuuskirjansa Puolikas kanssa. Tervetuloa. Kiitos, kiva olla täällä. Ihanaa kun tulit. Mä olen Virva Paloviita haastattelemassa. Mä haluaisin nyt ihan alkuun kysyä. Kirja siis käsittelee saamelaisuutta nyt laajana teemana. Haluaisitko esitellä vähän niin kuin esimerkiksi sun vyötä, mitä sulla on päällä? Joo, no mulla on tänään ihan tämmönen jakku. Ei ole saamen puku, mutta on tämmönen hauska tarina tässä pohjalla, että olin tehnyt yhden saamen puvun ja innoissani sitten olin sillä, että nyt on pakko heti tehdä perään toinen, että nyt kun on vielä tuoreessa muistissa. Ja sitä aloin tekee ja leikkasin heti, hain kaikista pähimmän kankaan, mikä löysin ja leikkasin heti kaavat väärin sillä, että etukappaleessa olikin niinku, että se ei ollut yhtenäinen. Niin sitten mun ystävä sanoi, että no tehdään siitä semmoinen maailman hienoin jakku ja se on nyt niinku tässä päällä. Ja täällä on sitten mun sukulaisen tekemää vyötä, jota mä käytän sitten saamen puvunkin kanssa. Mutta vähän semmoinen urbaani saamelainen look, sillä pienellä saamelaisilla twistillä. No, upealta näyttää. Ihana on. Mä haluaisin kysyä nyt alkuun tämän kirjan oma elämänkerrallisuudesta. Tämä on siis tosiaan saamelaisuudesta kertoo, mutta kaunokirja. Kuinka paljon tämän kirjan tapahtumat pohjaa sun omaan ja sun suvun tarinaan? Joo, oikeastaan siinä vaiheessa, kun mä aloin kirjoittaa tätä kirjaa, niin mä ajattelin, että mä tekisin niin kuin täysin fiktion ja kaunokirjan. Ja lähdin liikkeelle sieltä tavallaan niin kuin nykypäivän jotenkin niin kuin saamelaisten elämästä. Mutta sitten aika nopeasti mulla tuli niin kuin vastaan se seinä, että ei, että se on ihan täysin tyhjän päälle, jos lähtee kirjoittamaan saamelaisista ilman tavallaan sukuja. Ja paikkoja, että ne on tavallaan se pohja sille, niin kuin, että on jonkun saamelaisen suvun jäsen. Ja sitten mä mun setäni Tuomas Makkan kanssa keskustelin aiheesta ja hän sanoi sitten iäkkäämpänä ja viisaampana, sanoi, että käytä vaan, sä voit käyttää meidän suvun rakenteita ja meidän niin kuin, tavallaan semmoista suullista kertomaa, tavallaan semmoista suullisesti kerrottua historiaa hyväksesi. Jotta sä saat sille oikeasti semmoisen tukevan pohjan, niin jotta nekin teemat, mitä niin kuin tavallaan nykyhetki nostattaa, niin tavallaan kun ne sitoo joihinkin olemassa oleviin edes niin kuin hiuksen hienosti, niin se asia tulee ymmärretyksi jotenkin uskottavammin. Että siinä on käytetty hyvin paljon mun isän ja mun sedän tämmöisiä muisteluksia, joita ei ole painettu missään, mutta meillä on suvussa niin kuin kirjailijoita Siiri Makka Miettusta ja Rita Makka Kumpulaista, jotka ovat sitten kirjoittaneet paljon jo meidän suvun asioista, niin mä ajattelen, että tämä Puolikas on tietynlainen ehkä semmoinen jatkopala siinä mielessä, että vaikka se on fiktiivinen teos, niin se kumpuaa vähän niin kuin samanlaisista asioista, mutta eri näkökulmista. Ja siinä on sillä lailla huomioitu kyllä, että henkilöhahmojen nimessä mä oon halunnut säilyttää semmoisen, että ne muistuttaa vähän niin kuin tosielämän tavallaan vastaavuuksiensa nimiä silloin paljon enemmän, jos niissä on paljon tavallaan totta, että siellä on tavallaan nimissä vähän niin kuin otettu samankaltaisuutta näihin saamenkielisiin nimiin. Kyllä. Ja juurikin näitä suvun tarinoita kuuluu kahdessa eri aikajanassa kirjassa. Tässä mennään nykyhetken 2018-19 ja sitten 1949-61 aikajanojen välillä. Minkä takia sä oot valinnut tähän nämä kaksi ulottuvuutta ja miten nämä linkittyykö ne toisiinsa kirjassa? No joo, just siinä on vähän ajateltu just sitä, että jotenkin, että kun halusin kirjoittaa semmoisesta, ei nyt ikäisestä, niin, mutta kuitenkin semmoisen niin kuin aikuisen tämän päivän henkilön niin kuin ajatuksia omasta identiteetistään. Ja jos mä olisin kirjoittanut sen pelkästään tavallaan nykyhetken ulottuvuuteen, niin tuntuu, että olisi joutunut olettaa, että lukija tietää paljon jo etukäteen
sitten saamelaisten historiasta ja taustoista. Ja sitten kun ottaa huomioon, että sitä ei missään kouluissa opeteta tai ei ole opetettu, niin välttämättä ihmiset ei edelläänkään ihan hirveän paljon kuitenkaan tiedä. Niin ajattelin, että se, että heittäytyy tavallaan eläytyen sitten siihen sotien jälkeiseen aikaan ja tilanteeseen, jolloin tavallaan isot semmoiset niin kuin saamelaisen yhteiskunnankin tavallaan murrokset on olleet ja on niin kuin tavallaan ne siellä tapahtuneet asiat on vaikuttaneet niin paljon vaikka siihen, että miksi kaikki saamelaiset ei yksinkertaisesti puhu saamea tai miksi joku osaa saamea hyvinkin, mutta se on hänelle jotenkin niin herkkä aihe, että hän ei halua vastata saameksi mihinkään tai se saattaa tuntua hänelle jopa loukkaavalta, että joku puhuu hänelle saamea, kun se on monelle semmoinen niin kuin todella melkein voisi sanoa, että avoin haava edelleenkin, että mitä on tapahtunut sotien jälkeen. Ja se kirja lähtee semmoisesta kohtauksesta, missä tämä yksi näistä päähenkilöistä, Hehka, on juuri syntynyt ja hänen perheensä on sitten Sallivaaran poroerotuksissa. Ja he suunnittelevat miehet siellä keskenään, että no mikä meidän lasten tulevaisuus on. Ja he tietävät tavallaan sen mahdollisuuden, että heidänkin lapsillaan periaatteessa olisi mahdollista käydä koulunsa saameksi, mutta heidän pitäisi olla itse siinä vähän niin kuin puuhamiehinä pistämässä semmoista aluille. Ja sellainen, siinä on niin kuin totuuspohjaa, että omakin ukkini on ollut sitä saamenkielistä koulua lapsille suunnittelemassa, mutta sitten raha ja muut kysymykset on tullut väliin, että sitä ei ole lopulta sitten koettu tavallaan tarpeeksi niin kuin jotenkin hyödylliseksi siinä ajassa ja siinä tilanteessa, joten lapset päätyivät suomalaisiin asuntolakouluihin ja saivatkin hyvin erilaisen, saivat hyvän sivistyksen ja hyvän opin, mutta eivät oppineet mitään kielestään, kulttuuristaan ja identiteetistään, vaan saivat tilalle jotakin vähän toisenlaista. No kyllä, ja olot näissä asuntolakouluissa oli, niin kuin kirjassa kuvataan, niin karut ja niin kuin ilkeät usein, mutta minkälaisista asioista sitten lapset siellä sai voimaa niin kuin olla ja jatkaa olla erossa perheestään pitkiä aikoja putkeen? Miten siellä pärjäsi? Joo, silloin kun mä lähdin kirjoittamaan tätä kirjaa ja mä mietin, että millä tavalla mä suhtautuisin tähän asiaan, kun tietenkin hirveän moni ihminen pystyy sanoa sillä lailla, että niin se on varmaan ihan kauheata ja on se kauheata ja näin. Mutta esimerkiksi mun suvussa ei ole sitä asiaa ei ole sillä lailla märehditty. Aina on vaan ajateltu, että no elämä oli silloin, se oli semmoinen pakkorako, että näin kävi ja he pärjäsivät miten parhaiten näkivät. Ja mä oon ihmetellyt sitä, että minkä takia mun isä ja setä on aina niin reippaasti suhtautuneet tavallaan niihin asuntolakouluvuosiin, eivätkä ole niin kuin ainakaan niin kuin antaneet ilmi, että olisivat olleet jotenkin traumatisoituneita siitä. Ja mä jotenkin tässä kirjassani myös halusin niin kuin kirjoittamalla tutkia sitä, että siellä täytyy itse asiassa olla semmoisia asioita, jotka on niin vaikeita ollut, että ei niistä ole voinut puhua. Koska tavallaan tuo menneinä aikoina on ollut se ilmapiiri myöskin semmoista, että ei ole ollut tapana puhua tunteista. Ei ole tapana ollut itkeä tai valittaa. Ja nämäkin lapset, he ovat tietenkin parhaansa mukaan selviytyneet kukin tahoillaan. Heillä ei ole ollut siellä vanhempia, joten he ovat siellä keskenään pitäneet toistensa puolta, ovat keksineet ehkä vähän rämäpäisimpiäkin leikkejä, koska he ovat olleet tietyllä tavalla rajattomia. Sinne on menty rekkojen perään vähän luistelemaan karvakenkien pohjilla ja on heitelty ammuksia ja kaikenlaista niin kuin semmoista, mitä nyt vaan pojankoltiaiset ja nuoret tytöt keksivät. Ja eivät he välttämättä ole sitä niin kuin sillä lailla niin kuin osanneet ajatella niin kuin silloin. Mutta mä tiedän, että mun esimerkiksi muutamat mun tädit, jotka on lukeneet tämän teoksen myöhemmin, ovat sanoneet, että he ovat saattaneet lukea sen uudestaan ja joka kerta itkeä. Että se on kuitenkin ollut se yksinäisyys ja se, että on erotettu vanhemmistaan, niin se on ollut niin kova pala, että sitä ei niin kuin vuosikymmenekään ole tavallaan niin kuin paikanneet. Ja moni vasta niin kuin eläkeiän kynnyksellä on ehkä uskaltanut alkaa niin kuin edes ajattelemaan taaksepäin niitä asioita. Ja siellä saattaa olla myös paljon semmoista
mikä on jäänyt sanomatta. Ja jotenkin toivon, että ehkä mulla on siihen se ajallinen etäisyys, jotta mä pystyn kirjoittaa noista asioista ja ehkä nimeämään sitten niitä asioita, mitä kenties ei ole koskaan saanut sanotuksi, eikä ehkä koskaan tulisi sanoneeksikaan, koska jotkut haavat on niin syviä, että niitä ei tule koskaan enää avanneeksi. Mutta siitä huolimatta siellä on se semmoinen pilke ja valo, minkä mä tunnistan sitten myös tavallaan omista sukulaisistani ja siitä tavallaan sit tässä vaikka tämä perheen isä Niilas, hänellä on loppupeleissä sitten melkein kymmenkunta lasta, niin hän ei koskaan menetä malttiaan, hän ei koskaan märehdi asioita, eikä tartu suruun, eikä tartu epätoivoon, vaan hän on aina se, joka vie asioita eteenpäin lämmöllä, huumorilla ja myös semmoisella, että kyllä me tässä yhdessä, me tehdään tästä seikkailu, me tehdään tästä koulun lähtemisestä seikkailu. Ja se on pelastus näille lapsille ja auttaa nimenomaan tätä perhettä selviytymään, että heillä on ihan valtavan hyvä isä ja ihan valtavan hyvä äiti kanssa. Heillä on hyvä perhe. On. Perhe on nimenomaan tosi keskiössä tässä ja tosi ihanaa on lukea nimenomaan heidän lämpimistä suhteista. Mä haluaisin kysyä juurikin tästä näistä asuntojakoulujen vaikutuksesta vielä sit nykypäivään tämän pakkosuomettamisen, saamen kielen niin kuin häivyttämisen vaikutuksista siihen, että sit nykyään on ymmärtänyt, että sulla on samanlainen tilanne kuin tämän tekstin tai tarinan nykyhetken päähenkilöllä Iballa. Että hänen toinen vanhempi on saamelainen ja toinen suomalainen ja hän ei ole kuitenkaan tätä kieltä oppinut sitten itse. Niin miten tämä kielen puhumattomuus, osaamattomuus vaikuttaa tämän saamelaisen identiteetin muodostumiseen? Miten sä oot kokenut tämän asian? No sillä musta tuntuu, että sekin on sellainen asia, mikä mulla on vaikka itsekin, miksi mä lähdin just nyt kirjoittamaan tätä kirjaa, on, että jotenkin sitten kun aika on kulunut tarpeeksi, niin alkaa jotenkin kysymään kysymyksiä myös omasta identiteetistä. Ja halusin tässä tämän päähenkilön Ippan kautta jotenkin kuvata sitä, että kun puuttuu joku niin keskeinen asia kuin kieli, joka kuitenkin kantaa tavallaan niin kuin sen kulttuurin koko maailmaa ikään kuin sisällään, niin jos se puuttuu, niin sitä on paitsi tavallaan niin kuin suhteessa niin kuin itsensä, mutta suhteessa myös toisiin saamelaisiin hyvin erilaisessa asemassa. Että tuntuu, että saamelaiset keskinäänkin, se on niin monitahoista. Osa on jossain Utsjoen perukoilla on säilynyt kielitaito tosi hyvin, mutta sitten taas niillä, jotka sen kielensä on menettäneet, jotka on enemmän olleet tietenkin kosketuksissa suomalaisten kanssa, niin heillä saattaa olla hyvin heikko se kielitaito ja niin ollen myös se semmoinen niin kuin saamelainen identiteetti saattaa olla sitten niin kuin harso enää vaan. Ja se jotenkin tuossa kirjassa myös hyvin tulee esille, että se on jokaisen yksilön kohdalla hyvin erilainen se. Saman perheen sisällä saattaa toinen puhua loistavasti, kääntää raamatun saamen kielelle ja opettaa yliopistossa, kun taas sitten toinen ei puhu ollenkaan ja kolmas ei edes oikein tiedäkään, että puhuko meidän perheessä muuten joku saamen kieltä. Että se on tosi semmoista vaihtelevaa. Mutta nykyään sitten mitä nuorempi niin kuin saamelainen henkilö on, niin todennäköisemmin hän on saanut sitten kouluopetusta jo saamen kielellä, varsinkin jos asuu pohjoisessa Suomessa. Mutta et saattaa olla sillä, että ne suvun vanhimmat ja suvun nuorimmat puhuu, mutta siitä keskellä on iso ikähaarukka, joille se saamen kieli on semmoinen, että mennään kursseille ja opiskellaan. Ja siellä niin kuin itsekin on sitten myöhemmin niin kuin jonkun verran perehtynyt ja opiskellut saamen kieltä. Ja siinä käy aina siellä on joku vanhempi sukulainen, joka istuu samassa paikassa. Ja että no mitä nää täällä teet? Että sähän osaat saamen kieltä. Niin, mutta kun en osaa kirjoittaa saamen kieltä. Tai en osaa sitä kielioppia. En ymmärrä oman äidinkieleni rakenteita. Ja se on semmoinen, niin kuin, että jokaisella on se oma tavallaan pieni palanen, pieni puolikas, mikä on kateessa. No juurikin tästä aiheesta tai tästä niin kuin jatkaen haluaisin kysyä, kirjassa usein mainitset kaupunkisaamelaisuuden
niin mitä se tarkoittaa? Mulle tämä oli henkilökohtaisesti aika uusi termi, niin mitä se tarkoittaa käytännössä ja miten sä oot sen kokenut? Joo, on se mullekin tietyllä tavalla uusi termi, mutta ja mun vanhemmille se on ihan tuntematon termi. Mutta tuossa kirjassa tämä Ippa tulee törmänneeksi semmoisen asian kuin kaupunkisaamelaisuus. Ja hän mietti, että olisiko se niin kuin semmoinen termi, mikä voisi jollakin tavalla ehkä kuvata jotakin hänen niin kuin identiteettinsä puolta. Se, että valtaosa saamelaista asuu kuitenkin saamelaisalueen ulkopuolella, suurin osa, niin se elämä on hyvin erilaista. Ja aika harva sitten taas täällä etelässä asuva on tekemisissä perinteisten elinkeinojen kanssa. Ja sillä se kulttuuri täytyy kaupungissa täällä etelässä jotenkin niin kuin ottaa haltuun uudella tavalla. Ja musta tuntuu, että mä oon jotenkin viime vuosina tajunnut, että miten se onkin mahdollista, kun on tullut tutustuneeksi vaikka saamelaisyhdistyksen kautta muihin saamelaisiin. Että jos ei ole suku lähellä, niin ne voi olla ne muut saamelaiset ja se saamelainen yhteisö, jotka sitten mennään viestitellä, että hei, nyt siellä on hyvä elokuva ja tämä käsittelee saamelaisaiheita. Tai nyt mennään yhdessä tekemään vaikka tuotia, tehdään meille kaikille ihanat kaktit ja samalla kun tehdään, niin jutellaan ja jaetaan tarinoita ja tavallaan niin kuin kasvatetaan sitä tietoisuuttamme tavallaan omasta kulttuuristamme. Ja niin kuin siihen kuuluu jotenkin kaikki se semmoinen niin kuin elävä yhteisö tavallaan tekee myös sen, että myös kielellä on mahdollisuus elää ja kulttuurilla on mahdollisuus olla tavallaan kiinni tässä nykyajassa. Että me ei voida niin kuin pitäytyä siinä, että me menetetään tavallaan saamelainen kulttuuri sillä, että me kaikki ei olla porohoitajia eikä kaikki asuta Saamenmaalla ja olla saamenkielisessä ympäristössä. Mutta meidän täytyy niinku itse huolehtia siitä, että meidän kulttuuri elää tässä päivässä. Ja täytyy rohkeasti niinku jotenkin, tavallaan mä ajattelen, että tämä on myös tietynlainen niinku nykyajassa kiinni oleva teos, joka kertoo jotakin nykypäivän saamelaisista henkilöistä, unohtamatta kuitenkaan niinku lähihistoriaa. No juurikin mainitsit tuosta, miten te itse voitte pitää tätä saamelaisuutta yllä teidän elämässä. Mä haluaisin myös kysyä, että onko sulle jotain, mitä sä haluaisit, jotain muutosta, mitä sä haluaisit ehkä erityisesti niin kuin poliittiselta taholta, poliittisesta suunnasta nähdä. Onko jotain, mitä voisi tapahtua tai mitä sä haluaisit, että tapahtuisi, että tilanne, niin kuin, jos puhutaan niin kuin Saamenmaalla, vaikka saamelaiskäräjistä esimerkiksi tai oppimateriaaleista, mitä voisi tapahtua tai mitä pitäisi tapahtua? No ensinnä siihen, että mä oon kirjailija sielultani siinä mielessä, että mä suhtaudun tavallaan asioihin ja ilmiöihin, mitä mä kohtaan ja näen vähän eri kantilta kuin sitten, jos mä olisin poliittisesti suuntautunut aktivisti. Joilla on tavallaan se homma, intohimo ja semmoinen. Mutta mä koitan pysyä aina vähän sen niin kuin kaiken poliittisen ulkopuolella ja jotenkin tarkkailla vaan, että mitä ilmiöitä ja mitä asioita mä itse havaitten ja kirjoittaa niistä. Ja sitten lukija saa itse muodostaa mielipiteensä, että mitä mieltä hän on. Mutta no esimerkiksi sitten taas tällainen ihan niin kuin konkretia, niin vaikka oma poikani tällä hetkellä on meidän keskimmäinen lapsi yläkoulussa ja hän on raukkapieni niiden pitkien koulupäivien jälkeen. Hän jää vielä opiskelemaan saamea sitten etäyhteyksien kautta. Niin on minusta ihan mielenkiintoista nähdä, että se on ehkä se vielä minustakin seuraava sukupolvi, joka luo ehkä vähän kitkattomamman ja helpomman suhteen saamelaisuuteen. Ja se on jännä nähdä, että he ovat uudelleen siitä ylpeitä. Että heillä ei ole sama homma kuin, niin kuin mun isällä, joka vaikka sanoi sitä, että ensimmäinen kerta, kun hän kuuli mitään positiivista puhuttavan saamelaisuudesta, oli Ailo Haasin Joiku-konsertissa, että suomalainen yleisö kehu. Ja se oli ensimmäinen kosketus, että hän kuuli jotakin, että joku sanoi jotain positiivista saamelaisuudesta. Mutta mä luulen, että itsekin, vaikka opiskelen aina vähän väliä
tankkaa saamen sanoja ja muuta, niin musta tuntuu, että mä oon ehkä pudottanut sen painon itseltäni pois, että mä en ota siitä paineita. Mä en ota paineita siitä, että mä en ole mikään maailman mahtavin niin kuin tuotin osaaja, käsityön osaaja, enkä välttämättä tuu koskaan ehtineeksi opiskella saamen kieltä tai ottaneeksi sitä haltuun. Mutta mä oon onnellinen siitä, että mä oon niin kuin jotenkin tuon teoksen kautta luonut jonkunlaisen uuden suhteen ja jonkunlaisen rauhan tavallaan niin kuin asioiden kanssa, että miten asiat on. Ja mulla on toiveikas olo. Että mä luulen, että tuossa kirjassa on toivoa, se loppuu toivon sanoihin. Ja mä luulen, että noin niin kuin yleisesti ottaenkin on toivoa. No on, ehdottomasti. Haluaisin vielä yhden kysymyksen kysyä tähän loppuun. Kirjan kannessakin symboloitu tässä kaunis kansi esillä joki, joka on saamelaisille erityisen tärkeä monesta syystä historiallisesti. Miksi se oli silloin ja miten se näkyy nykyään juurinkin kaupunkisaamelaisille esimerkiksi, kun ei olla enää siellä Saamen maalla, kaupunkisaamelaiset ei olla enää siellä joen äärellä esimerkiksi, missä sitten vanhat traditiot, perinteet oli, niin miten se... Joo, musta tuntuu, että tai niin kuin välillä musta tuntuu, että onko tuo joki myös tuossa henkilöhahmo tietyllä tavalla. Mutta ehkä se kuvaa se joki jollakin tavalla sitä ajan virtaa, että sekä tämä nuoremman polven Ippa niin kuin pohtii sitä, että mitä, osaako hän enää kulkea joella sitten vaikka kun omasta isästä aika jättää. Että eihän hän osaa. Hän ei ole sitä lapsesta asti samalla tavalla opetellut. Ja sitten taas sillä vanhemmalla sukupolvella, kun he ovat miettineet, että mitä on menestyminen, niin isä ja muut ovat ehkä sanonut, että joki on lasten paras koulu, koska se on mitä he tarvitsevat. Metsä on heidän lastensa paras koulu, koska se on mitä he tarvitsevat. Mutta samalla he ovat nähneet, että tulee myös aika, jolloin sitä jokea pitkin kuljetaankin kauemmas, eikä enää tullakaan takaisin. Mutta myös se joki on niin kuin ton Ippan äidin, jolla on taas huonot jalat, jo ikääntynyt ihminen, ja se äiti ei enää pääse sinne joelle. Ja hän miettii, että se on melkein sama asia kuin olisi kuollut, kun ei enää pääse joelle. Että se on niin iso asia. Ja samaten kuin siinä se Ippan setä Tuomisääki miettii sitä, että voi, että hän muistaa, kun hän poikasena vei kiven sinne keskelle jokea, kun hän oli nivottamassa talioja. Ja että olisikohan se vielä nyt vuosien jälkeen, kun hän lähenee jo jotain 80, että onkohan se vielä se sama kivi siellä keskellä jokea. Ja se tietotaito, mikä näiden ihmisten mukana on niin kuin kasvanut, kun he ovat joutuneet tavallaan olemaan sen joen kanssa tavallaan sinut, vaikka se ei ole helppoa ja siinä on moni vene mennyt poikiten ja kosken vietäväksi, niin se on tavallaan semmoista, niin kuin, mitä ei kouluissa opeteta, mutta mikä niin kuin joko siirtyy sen eletyn elämän kautta ja tavallaan se kuvaa sitä ajan virtaa, että se virtaa se joki edelleen, ihmiset muuttuu, jokikin muuttuu, joen kivetkin pyöristyy, mutta siinä on jotakin semmoista, että kaikki haluaa kuitenkin olla vähän niin kuin samaa virtaa ja kuulua jotenkin yhteen. Kyllä. Kiitos paljon kiitos haastattelusta, kiitos paljon yleisölle, kun olitte kuuntelemassa. Joo, kiva, kun tulitte kuuntelemaan. Kiitos, ihanaa päivän jatkoa.